Hei, tervetuloa taas Etlatalksin pariin. Tässä kevään viimeisessä lähetyksessä tutustutaan tällä kertaa vielä Paolo Fornaroon. Hän työskentelee Mika Malirannan ryhmässä täällä Etlassa, jossa tutkitaan muun muassa tuottavuutta ja innovaatioita. Paolo on aito italialainen, mutta puhuu tosi hyvin suomea. Mennään peremmälle. Huomenta. Huomenta. Paolo, mitä tutkit tällä kertaa? Olen nyt tekemässä Suomen suhdanne kuvia ennusteita tai luokitus naukasting kauttamalla rekka-auto mittaukseen. Tosi mielenkiintoista. Naukasting on muuten aihe, mistä puhutaan ihan kohta lisää. Ja. Niin, aloitetaan siitä, että kauanko olet Etlassa työskennellyt? Olen ollut tällä noin puolitoista vuotta. Mä alkoin työ viimeinen syksynä, syyskuun 2017. Oletko viihtynyt? Joo, se on tosi kiva paikka työskennellä ja tutkia. Mm. Kiva. Minkälaisen tutkimuksen parissa parhaillaan työskentelet? Nyt mulla on aika monta projektia. Olen, mikä mä sanoin ennen, Nowcasting-projekti. Ja sitten me olemme tekemässä Mika Malirannan kanssa yksi iso projekti, jossa tutkitaan Suomen alueellinen talous ja miten se vaikutti poliittinen dynamiikka ja arvojen dynamiikka Suomessa. Sitten mulla on myös pienempi hanke, jossa tutkitaan tekes-tukia ja miten ne vaikuttaa innovaatio- ja patenttien tekeminen Suomessa. Nowcasting on muuten hyvin mielenkiintoinen alue. Uusi tutkimusalue tai lisä oikeastaan talousennusteisiin. Suomen Pankissa ja Etlassa näitä kokeillaan. Muun muassa siinä puhutaan reaaliaikaisesta talousindikaattorimittauksesta, eli eräänlainen lyhyen aikavälin ennustemalli. Mihin sillä pyritään? Tai lisääntyykö tarkkuus? Enemmän kuin tarkempia päätavoitteena on castingissa, että saada ennuste nopeampi, joka tarkoittaa, että päätöksentekijää voidaan tehdä päätökset nopeampi ja ennen kuin nykyään. Ja sama juttu, kun puhutaan finanssialassa, ne on tosi onnellisia, jos ne saa joku tietoa taloudesta aika nopeasti ja sitten ne voisi vaan päättää, mikä investointia tehdä. Ja siellä on meidän päätavoite, että lyhennetään julkaisuviivettä ja saadaan tietoja nopeasti. Niin, eli monet tilastoaineistot tulevat aika myöhään, monta kuukauttakin saattaa olla aikaväli, eli tällä nopeutetaan sitä tiedon tuloa. Joo, esimerkiksi tilastokeskus julkaisuviive, kun puhutaan BKT:stä, on melkein kaksi kuukautta. Ja meidän tavoite etän kanssa on tehdä se 15 päivän sisään. Sitten se on. Eli ihan merkittävä nopeutuminen sitten tiedon tulossa. Millä tavalla käytännössä te tätä nowcastingia teette? Eli onko tässä Google-hakuja vai millä mikä siinä on se uusi lisä? Meillä on monta projektia ja kokeilua. Esimerkiksi tilastokeskuksen kanssa me käytetään yritystasoaineistot. Esimerkiksi yritysten liikevaihto. Ja saamme sieltä aika nopea tietoja taloudesta. Ja sitten nyt olemme kokeilemassa käyttämään liikenneaineistot. Tarkempi me käytetään rekka-autoliikennemittauksia. Sitä kuinka monta rekka-auto on mennyt läpi joku mitospiste ympäri Suomeen. Ja sieltä me saamme aika hyvää ennusteet jo. Ja aika ajantasaista tietoa tulee sitä kautta, kyllä. Joo. Kiitos, Paolo. Kiitos. Tässä oli muuten tämän kevään viimeinen Etla Talks. Lisää on ehkä luvassa syksyllä. Kannattaa pysyä kanavalla. Kannattaa muuten myös mennä YouTubeen ja katsoa noita edellisiä Etla Talkseja. Sieltä näkee aika kivasti, minkälaista tutkimusta ja ketä täällä Etlassa työskentelee. Nyt ei muuta kuin odotellaan kesää ja kärpäsiä.